Lentopalloviikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Torstai on taas ihanaa lentopalloa täynnä. Studiossa meillä on tänään... Moro! Minä Erik. Ja sinä olet... Ruotsalainen. No niin, oletkin ruotsalainen. Ja ketäs muuta löytyy? Jes, morjesta Reko Marami täällä Erikin tukena tänne. Loistavaa, vähän keskivahvistusta myös. Ja koska joulu on tulossa ja Erik on meillä studiossa, niin mehän tietenkin nautimme täällä julmust juomaa. Kippis! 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 Kippis. Kerrohan meille, Erik, että juoko kaikki ihmiset julmustia Ruotsissa? Joo. Pian myös Suomessa. Jos haluatte sitä, niin kipin kapi sitten sinne kauppaan. Mites muuten, onko Valepan pelaajat kaikki juonut jo julmustia? Ei. Mitä ihmettä? Rami, sähän oot maistanut. Miltä maistuu? No, melkein kuin kokista joisi vähän ehkä jopa paremman makusta. Kyllä ne ruotsalaiset osaa. Jees, hei Erik, tää on nyt sun toinen kausi täällä sitten Suomessa. Niin kuinka kivaa oli toi noin jatkaa täällä? Suomessa, Valepassa. Todella hienoa. Hieno. No, niin onkin. Kiva, kun oot täällä. No, mites kun nyt kun oot täällä Suomessa jo asunut ja vähän kävit kesälläkin tuolla Ruotsissa, niin mikäs on semmonen sun ruoka, mitä sitten kaipasit kesän aikana? Karjalan piraka. Se on kyllä herkullista. Onko se sitten munavoilla vai ilman? Munavoilla. Ehdottu tumasti. Ehdottomasti munavoilla, kyllä. Aivan oikein. Hei, tehän olitte pelaamassa vähän hurrikaania vastaan tuolla Tampereen Kauppisportcenterissä. Ja minkälainen oli pelata siellä Tampereella? Hyvä tunnelma, hyvä saali. Se on hieno sali. Mitäs Rami sulle jäi mieleen tuosta noin hurrikaanipelistä? 5 erää siellä pelattiin. Joo, tiukka vääntö oli ja hienoa, kun melkein 1000 ihmistä oli paikalla, niin oli kyllä hieno tunnelma. Koko rahaneesta sai nauttia huippulentopallosta. Kuka siellä oli vähän niin kuin Valepan paras pelaaja? Mesko. Esko, eli Mikko Esko, teidän passari. Okei, hienoa. No entäs sitten, kyllä hurrikaanissakin varmaan oli joku, ketä onnistui? Passari Matt West. Okei. Hyvät passit on hän heittänyt. Mitä sä, Rami, luulet, että kun tää oli näin tiukkaa vääntöä, että sitten kun tulee vielä lisää näitä pelejä, niin voiko jopa hurrikaani voittaa teidät? No ei mun mielestä. Ei me kuitenkaan ihan parasta peliä siellä esitetty vielä. Että nyt kun tässä päästään yhdessä enemmän reenaan, niin kyllä se peli sitä luksahtaa paremmin ja päästään viemään peliä kunnolla. Eteenpäin. Aivan oikein. Hienoa. Ja todella mahtavasti kyllä, niin kuin sanoit, niin fanit oli löytänyt sinne sitten perille. Näkyykö siellä paljon tamperelaisia? Joo, kyllähän siellä oli pari tuttua tuolta Iskusta oli katsomassa. Ja tutut järjestäjät oli siellä pistänyt pelipaikan kuntoon, niin aivan mahtava. No, loistavaa. Sitten sieltä kun pääsitte Tampereelta pelaamasta, niin lähditte tonne noin Istanbuliin pelaamaan. Mitäs Erik, täytyy heti tähän alkuun kysyä, että mitäs tykkäsit näistä Istanbulin tuomareista? Voi. Ei hyvä. Ei, he kyllä ihan hyvin saa sitä pakkaa sekoitettua siellä pelissä. Miltä sä, Rami, sun mielestä se peli näytti? No joo, kyllähän vastustaja oli ihan huippuluokkaa, että kovalla hyppysyötölle tuli sieltä ja sai sitä vastaanottoa ihan hyvin meillä rikkiä. Mitä meillä tässä nyt on ongelmia ollut, noin torjuntapuolustuspeli, niin kyllä se vähän siellä sakkasi tuommoista huippuporukkaa vastaan, mutta saatiinpa taas kokemuksia lisää. Kyllä. Ja nyt sieltä kun valitettavasti hävittiin Suomessa, hävittiin tuolla, nyt mentiin sitten tänne Sevkappiin. Joo, kyllä. Siellä on taas uudet mahdollisuudet edessä ja kyllä mä henkilökohtaisesti uskon, että me siellä
hyvin tullaan pärjään, niin kuin tuossa porukallakin eilen Harkoissa puhuttiin, että siellä voidaan mennä pitkän. Kyllä, kyllä, ja kuitenkin siellä ei myöskään ole mitään helppoa joukkueita vastassa, että sieltä kyllä saa hyviä päänahkoja sitten saalistettua. Ja mikäli tämä tutkimustyön tulos on oikea, niin 27.11. itävaltalaista joukkuetta vastaan se on Union Raiffeisen Waldfilter-joukkuetta vastassa. Joo, kyllä näin on. Ihan oikein sä oot. Se on sitten sinne onneksi vielä aikaa, niin varmasti ehtii kanssa porukka sitten hioutuu paremmin yhteen. Joo, näin se on. Nyt päästään vähän paremmin reenaan, kun ei koko ajan tarvitse pelejä olla, vaikka meillä tuossa marraskuun puoliväestä sinne jouluun asti tulee kyllä aika tiukka ohjelma olen, että kun näitä mestaruusliigapelejä, Suomen kappia ja sitten tätä save-kappia vielä päälle, niin kyllä siinä saa mennä taas ympäri maailmaa. Kyllä, kyllä. Mutta palataan vielä pari kysymystä. Mulla nyt hiukan kiinnostaa tuosta Istanbulista, että jos tuomarit ei ollut hyviä, niin mitäs toi Erik Kerho, millaista ruokaa siellä oli? Aina. Aina hyvää ruokaa? Aina. Ah, no niinpä tietenkin. No entäs sitten, oliko sää yhtä hyvää kuin ruokka vai millainen sää oli? Ei hyvä. Harmaa. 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 Ihan kuin olisi Suomessa ollut. Joo, joo. Mm. Voi ei. Hei, nyt kyllä tuli semmoinen harmaa mieli, niin piristetään itseämme ja pidetään pieni julmustin mittainen tauko. Lentopalloviikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Lentopalloviikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Jatketaan tätä ihanaa lentopallotorstaita. Studiossa meillä on edelleen... Erik. Ja... Rami. Kiva, kun ette karanneet minnekään. Ne tietenkin julmustia täällä edelleen juodaan. Tehän olitte Savonlinnassa pelaamassa toi Savovolleuta vastaan täällä Kuopio. Kuopio, oliko vielä Kuopiohallissa? Mitäs Erik tykkäsit tästä näin Kuopiohallissa? Et oliko siellä kiva pelata? En tykkinyt sitä. No, en yhtään ihmettele. Mites oliko syötössä, oliko se haastava, oliko siellä vaikea syöttää? Kyllä, haastava. Sitä olen vähän kuullut ja siltä se myös television välityksellä näytti, että on hyvin haasteellinen halli. Mites toi noin niin, Rami, luulet, että koska Kuopion pojat siellä vaihtelee niitä halleja jatkuvasti, että onko se heille etu vai onko siitä haittaa heille? No kyllähän se tietenkin on hyvä, kun tuo Keski-Suomessa oikein muuta liigaporukkaa tällä hetkellä on, että sinänsä mun mielestä hienoa, että siellä saadaan kaikki mukaan ja mennään ympärinsä, mutta tietenkin se on varmasti heillekin ja vastustajille niin aina uusi sali, niin kyllä siinä pienet uudet haasteet aina on kuitenkin. On, on ihan varsinkin Kuopion halli on varmaan ihan niiden favorite paikka niin kuin pelata. Joo, kyllä se on semmoinen kirkas ja iso, mutta kyllä se, jos enemmän varmaan olisi, niin se varmaan tottuisi, mutta kyllähän se haastava paikka on. On. Mitäs muuten, Rami, kuvailisit tätä peliä? No joo, siellä vastustaja lähti mun mielestä vähän yllättävällä kokoonpanolla, että, mutta kyllähän me tietenkin kaikkeen oltiin valmiita, mutta kyllähän pitää kyllä toi uusi japanilainen libero sieltä mainita, että kova vastaanottaja ja sitten semmoinen, niin kuin nuo japanilaiset on kovia puolustaa ja se oli kyllä yksi heidän parhaista siinä pelissä. Sitähän on. Mikäs tämän liberon nimi nyt oli? No etunime en muista, mutta Kawaguchi oli sukunimi. Koska se kuulosti, anteeksi, se kuulosti selostuksesta Tamagotchi. Mutta selostus on aina selostus, mutta se jäi siitä mieleen. Mitäs voidaan oppia tuosta pelistä? No ei kai siinä vähän... Pitäisi mun mielestä enemmän iloita siinä kentällä ja vähän näyttää enemmän ehkä tunteita. Että nyt oltiin vähän, tuntui, että oltiin allapäin, kun tuli vähän pallopomppi vähän miten sattui ja tuomarit teki vähän mitä teki, mutta positiivisempana vaan eteenpäin. Kyllä, kyllä. Ja viime viikolla ei kyllä tuomarit ei sit niinku ollut yhtään Valepan puolella, että se paistoi molemmista otteluista kyllä. Joo, kyllä ainakin tuossa Savopelissä tuli mielenkiintoisia tuomioita pari kappaletta ja sitten siellä... Vähän meidän pelaajat siellä hermostui ja se kyllä sitten vaikutti siihen kokonaispeliinkin mielestäni.
On, on. Näin se on. Mutta ne on menneitä pelejä. Nyt viikonloppuna taas jälleen kerran saadaan että vastaan ja ettahan tulee tota noin. Tämä on nyt toinen peli, mitä pelataan Veksvellä ja se on taas Ettaa vastaan. Ja Etta nyt onkin voittanut puhtaasti 5 viimeistä sarjapeliään. Myös Savovolleyn he ovat kaataneet ja Hurrikaanin. Joo, kyllä mä veikkaan, että kaikki tietää, jos on vähänkin on lentopalloa seurannut, että minkälainen toi Ettan porukka on. Että nälkäisiä nuoria pelaajia ja kovia puolustajia, että kyllä ton joukko on hyvin hitsautunut yhteen tässä, vaikka alkukaudella vähän vaikeaa olikin. Että meidän pitää olla vain kärsivällisiä ja jaksaa jauhaa. Kyllä, kyllä. Ja siellä kyllä aina oma mausteensa myös valmentaja Kuoksa tuo sitten sinne. Mutta siis lauantaina pelataan Veksvellä ja sitten on myös tämmöinen erikoistapahtumatilaisuus, että nyt toivotaan, että kaikki kaivais vanhat seura-asut, verkkatakit, housut ja pelipaidat Valepan tai Vammalan kisan nämä seura-asut. Ja tulisi näiden kanssa sinne areenalle ja kun teet tämän, niin teille tarjotaan kahvit ja pullat. Mutta on hauska myös, miten Mauri Esko on tähän niinku pistänyt, että kun vaatteet välillä ne kutistuu kaavissa, ne todellakin kutistuu, niin sitten toivotaan, että annetaan vaikka muille perheenjäsenille näitä seuravaatteita. Mitäs tykkää tästä ideasta? Aivan mahtavaahan se on, että kyllä täällä sen verran kauan on pelattu ja pitkä historia, että eiköhän niitä kamoja sieltä kaavista löydy. Ootko itse säilyttänyt aina kaikki vanhat pelipaidat? Joo, kyllä mä suurin piirtein on, että kyllähän niitä on hyviä muistoja, tulee sitten niistä mieleen. Kiva, kun niitä on sitten muistella. On, vuosienkin jälkeen sitten löytää sieltä. Mutta juu, ehdottomasti. Ja myös hei, Moilasen Hannu pistää oikein kuvauspisteen sinne Veksvea-areenalle ja toivotaan, että kaikki käy sitten kuvaamassa itteensä niissä vermeissä. Niitä kaikkia sitten löytyypi. Hei, Erik. Meillähän viimeksi toi noin niin Dan jätti sulle kysymyksen. Ja kysymyshän toi noin kuuluu, että millainen on tyypillinen suomalainen? Ystävällinen ja hiljainen. On ne aika hiljaisia. Mutta meidän yleisöhän täällä ei ole hiljainen. Ei, ei. Ne pitää kyllä onneksi ääntä. Sitten itse asiassa tähän väliin tulee kuuntelijan kysymys. Kuuntelijaa nyt kiinnostaa erittäin paljon, että miksi Erik olet leikannut sinun ihanat kiharat hiuksesi? Alkuvat ärsyttää. Olivat tilaa. No se on kyllä ärsyttävää, jos hiukset on tiellä, mutta olisi voinut laittaa ponnarin, mutta ei mitään, ne on sinun hiukset ja sinun ratkaisu. Mutta sitten Markus Kaurtola oli kanssa sulle kysymys, ja häntä nyt kiinnosti kovasti, että Erik, mikä maa voitti jääkiekossa Tukholmassa vuonna 1995? Kanada. Aivan väärin. Hienoa. Osimoilleen. Ei. Tästä on hyvä, kuulkaa, jatkaa kohti lauantain peliä. Ja lauantain peli, kun on pelattu, niin sen jälkeen teillähän on ensi viikolla vastassa Loimu Tampereella. Ja sitten sen jälkeen... Siinä. Ennen loimupeliä pelataan vielä perjantaina Suomen kappia Lempäälässä Lempäälän kisaa vastaan, että sinnekin sitten vaan paikan päälle. No sinne on lyhyt matka. Mitäs luulet, millainen joukkue siellä on vastassa? Kyllähän se on vanhoja konkareita on vastassa, liigakonkareita, että ykkössarjan parhaimpiin porukoihin kuuluu, että mutta sinne lähdetään tietenkin voittaa. Kyllä, kyllä. Ja sitten lähdette Loimaalle Hurrikaania vastaan 10. Joo, näin on. Sinne vaan kaikki paikalle kannustaa meitä. Kyllä. Hei, kiitos kovasti tästä haastattelusta, Erik. Kiitos, kiitos. Ja Rami. Kiitos, kiitos. Ja tsemppiä, ei muuta kuin otetaan vielä julmustörpyt ja kohti joulua. Yes. Moi moi. Moi. Lentopallo viikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen.